Morjesta. Tänään mä haluan puhua jostain aiheesta, mikä on ollut mulle ajankohtainen viimeisen 3,5 vuoden ajan, nimittäin tanssinopettajan työstä. Mä lopetin tanssinopettajan työt Cat People -tanssikoululla täällä Joensuussa nyt joulukuuhun. Ja sen jälkeen mä oon alkanut miettimään sitä, että mitä mieltä mä olen tanssinopettajan työstä. Mähän en siis itse ole ammattilainen. Mulla ei ole koulutusta tanssiopettajan työhön, vaan mä oon luokanopettaja-opiskelija. Tanssi on ollut mulle aina sellainen harrastus, mikä sitten johti siihen, että mä täällä pystyin opettamaan sitä. Joten mä haluan tehdä videosarjan, josta tämä video on ensimmäinen, nimittäin vain tanssinopettajan jutut. Ja tällä ensimmäisellä videolla mä haluan avautua siitä, että mitkä asiat ärsyttää tanssinopettajan työssä nimenomaan liittyen oppilaisiin. Koska uskokaa tai älkää, välillä rasauttaa. Nää kaikki on mun omasta kokemuksesta sekä tanssin oppilaana että nytten tanssin opettajana kerättyjä. Ja näitä on aika paljon. Joten otanhan kuppi kuumaa, etenkin nyt kun Joensuussa on 25 astetta pakkasta. Ja enjoy the video! Aivan ensimmäinen rasautus tapahtuu jo silloin, kun tanssitunti alkaa. Nimittäin se, jos oppilaat on myöhässä. Tällaisille yksittäisille tapauksillehan ei voi mitään. Ja osa laittaa viestiä etukäteen, että hei, että tuun tänään myöhässä. Tai on joitain muita asioita, mitkä vaikuttaa siihen, että voi tulla useampana kertana myöhässä. Ei siinä mitään, jos tietää niistä etukäteen. Mutta sitten kun on niitä, ketkä tulee toistuvasti myöhässä, ei ilmoita siitä mitään, eikä niillä ole yhtään mitään syytä. Pahimmat on ne, että ne ei edes pahoittele sitä. Että ne vaan tulee sit kun ne joutaa tyyliin sinne tanssitunnille. Ja ei mitään, sit mennään. Ei! Tanssitunnit on myös urheilusuoritus. Ja kyllä, voin kertoa, rasauttaa opettajana aivan älyttömästi, jos sinne tullaan ilman asianmukaista varustusta. Ne korut. Ja hiusten kiinni laittaminen. Mä en tiedä, mikä siinä on niin hankalaa. Ja parasta on tää yleisin selitys siihen, että hiukset on auki. Miksi sun hiukset on auki? Pitäis olla kiinni. Mulla ei ponnari. Voin kertoa, ettei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun on lyönyt kumilangan käteen ja sanonut, että pist tolkii. Tanssitunti on yleensä sellainen paikka, että sinne kokoontuu joukko ihmisiä, ketkä ei tunne toisiaan. Paitsi sitten siellä on niitä muutamia, jotka tuntee toisensa etukäteen esimerkiksi koulusta, ne voi olla parhaita kavereita. Ja voi pojat, voin kuulkaa kertoa, miten paljon se rasauttaa tanssin opettajana. Kun siellä tanssitunnilla ollaan se kaverin kanssa, ainoastaan. Sen kanssa pitää olla aina vierekkäin, sen kanssa pitää olla aina pari. Aina pitää olla samassa ryhmässä sen kanssa. Mitään ei voi tehdä ilman sitä toista. Se on ihan huvittavaa seurata, kun ne menee siellä tanssitunnilla kuin magneetit. Ne menee silleen koko ajan vierekkäin tälle, kun sanotaan, että no niin, vaihdetaan paikkoja. Saa olla kavereita. Ja ihanaa, jos on löytynyt semmoisia ihmisiä ja teillä on samanlainen harrastus. Mutta kun se tosi usein häiritsee niitä oppilaita itseään, se, että ne on sen kaverin kanssa. Siinä on ne omat juttunsa ja omat hömpötyksensä ja vähän naurattaa ja sitten puhutaan koulusta ja sitten niinku se, sä oot tanssitunnilla, et aloo, keskity, et me ollaan yksi tunti viikossa täällä, et. Tää seuraava on semmonen, mikä mä veikkaan, että on jokaisen kasvattajan, jokaisen pedagogin, kuka on tällä alalla, on se sitten tanssinopettaja tai muu, niin semmonen tietynlainen murheen kryyni, minkä kanssa välillä lyö päätä seinään ihan oikeasti. Nimittäin semmonen, että kun oppilas ei ota vastuuta siitä omasta oppimisestaan. Opettajan työhön kuuluu siis se, että me otetaan huomioon yksilöt. Me opetetaan kaikkia ja pyritään opettamaan sillä tavalla, että erilaiset oppijat, erilaiset ihmiset
saa sen saman tiedon ja pystyy sisäistämään sen jollain tapaa. Esimerkiksi kun puhutaan koreografiasta. Tosi usein tanssitunnilla tehdään silleen, että ensin se opetellaan yhdessä. Sä saat aikaa myös itse prosessoida sitä oppimaas. Sä voit päästä tekemään parin kanssa töitä. Sä pystyt kysymään opettajalta, että hei, mä en tajuu, että miten tää tehdään. Tämmönen oppimiskulttuuri tanssitunneilla on. Tai ainakin pitäisi olla. Minun tunneilla on. Mä en oo tanssin opettajana koskaan voinut sanoa yhdellekään oppilaalle tätä. Mutta minun työ ei ole kaataa sinulle sitä asiaa päähän. Ja sit sä jotenkin oppisit sen tai hoksaisit sen. Sitä uuden oppimista, ja etenkin kun puhutaan tommosesta fyysisestä tekemisestä, niin sun pitää itse prosessoida sitä päässäsi, että sä sisäistät sen, että sä pystyt tekemään sen, esimerkiksi koreografian. Opettaja pystyy vaan tiettyyn asti auttamaan oppilasta sisäistämään niitä asioita, etsimään niitä keinoja, millä juuri tämä yksi oppilas oppisi tämän. Mutta kun ne kaikki on käytetty, ja sit edelleen ollaan silleen, että mä osaan, mä en tajuu, mä en tiedä. Mitä tässä tulee? Tanssitunnilla tulee yleensä aina jotain uutta. Ja asia, mikä rasauttaa mua aivan älyttömästi tanssitunnilla, on se, että kun mä näytän ensimmäisen kerran oppilaalle, että minkälainen se sarja vaikka on tai mitä liikettä tehdään, niin se reaktio. Mitä? Mä en osaa. Please. Me ei ole edes aloitettu. Yleensä tästä päästään jollain tapaa yli. Mut se on tosi raivostuttavaa, kun se ensimmäinen reaktio on aina se, että mä en voi osata. Tai et, mitä? Silleen niinku, no niin. No sitten kun jatketaan tätä prosessia eteenpäin ja tosi usein tähän myös liittyy sit se, että se oppilas ei ota välttämättä vastuuta siitä omasta oppimisestaan. Niin sitten se alkaa 4 viikon treenaamisen jälkeen se sama laulu. Käy itse kaikessa rauhassa läpi tää sarja, mitä ollaan tehty nyt yli kuukausi. Mieti korjauksia. Ja sit mä en osaa. Mulla yhden kerran mun oppitunnilla oikeesti rasahti ja vähän pahemman kerran tämän asian kanssa. Ja mun oppilaat varmasti muistaa sen tilanteen, kun mä vaan sanoin niille, että nyt, että yksikään ei enää valita sitä, että mä en osaa. Vaan me ollaan täällä tekemässä hommia, jotta me opitaan. Ei se homma tule näin, vaan sun pitää tehdä ja toistaa niitä asioita, jotta sä opit. Joten mä kielsin mun tanssitunneilta yhdessä vaiheessa sen, että mä en osaa. Koska jos sä hoet sitä koko ajan itsellesi, että mä en osaa, niin voin kertoa, että et sä kyllä sitten opikkaan. Pahinta siis tällaisessa tilanteessa usein on se, että kun se oppilas lietsoo itse itsensä semmoiseen tilaan, että ei voi oppia, niin se vaikuttaa myös siinä ympärillä oleviin oppilaisiin. Kun joku hokee koko ajan, että mä en voi osata, niin sitten se tuntuu ylivoimaisemmalta niille muillekin oppia ja osata sitä. Meillä on tanssikoululla semmoinen tosi hyvä käytäntö siitä, että ennen näytöksiä etenkin, niin jos sä oot kipeänä ja jos et oo ihan niinku oksennustaudissa tai pääkainalossa, niin sä voit tulla seuraamaan niitä treenejä. Mutta on sellaisia oppilaita, ketkä on jatkuvasti istumassa siellä sivulla. Milloin niillä on pää kipeä, milloin niillä on nilkka kipeä, milloin niillä on menkat, milloin siis niinku se syiden kirjo on aivan valtava. Enkä mä nyt kiellä, että on totta kai semmosia ihmisiä, kenellä tulee vaikka joku pitkä sairastuminen ja muuta. Mutta ongelmana näissä oppilaissa on aina tämä. Mulla meni nilkka tuossa liikkatunnilla eilen, niin mä en voi tanssia, mä en voi tehdä kunnolla. Okei, no kävit sä lääkärissä, kävitkö terkkarilla? En. Sitten näille asioille ei tehdä mitään. Eli sit herää kysymys, että onko tätä ongelmaa edes olemassa? Koska enhän mä voi tanssiopettajana kyseenalaistaa sitä, että onko jonkun nilkka mennyt vai eikö se ole mennyt.
Raskainta on vaan katsoa vierestä, kun ne samat oppilaat aina tulee sinne tanssitunnille, että hei, että hänellä on nyt tää ja tää ja hän ei voi oikein tehdä. Tai sit tää paras versio. Hei, mä en nyt oikein voi rasittaa itteni, että mä oon ollut kipeänä tai muuta. Että mä en niinku voi tehdä lihaskuntoa tänään. Sit silleen, että ok, ettei. Että teet ihan omien voimien mukaan. Niin skippaa alkulämpän, lihaskunnan, joissa tulee aina hiki ja joissa joutuu tekemään töitä. Mut sit kun me aletaan tekemään sitä koreografiaa, niin aivan hiki hatussa on tekemässä siellä innoissaan tanssimassa. Ja sit opettajana oot silleen, että eläpä muuta rasita itseäs liikaa. Pienimpien kanssahan tää on sellaista, että ne unohtaa joskus sen, mikä on toisaalta tosi huvittavaa. Mut mitä vanhempiin oppilaisiin mennään, niin sitä surkuhupasampaa se on, kun ne on ihan hikihatus tekee sitä niinku loppukoreografiaa ja sit lihaskunnan aikana ne vaan oottelee siellä sivussa, koska ei voi tehdä täysiä, kun on ollut vähän kipeä. Lakatkaa huijaamasta itteänne. Do the work! Tanssitunnithan on ihan erikseen. Mutta auta armias, kun päästään sinne tanssinäytöksiin. Se ensimmäinen rasautuksen paikka mulla tanssin opettajana voi olla riskinä tapahtuu siinä kohtaa, kun päätetään esiintymisvaatteet. En mä ainakaan halua tollasta laittaa päälle. Oikeesti? Wow. Siinä kohtaa yleensä opettajana on silleen, että niin, mut yrittäkääpä itse keksiä. Lyhyesti voin kertoa, että se on aika haastavaa etsiä 20 eri kokoiselle, eri pituiselle, eri muotoiselle ihmiselle yhdenmukaiset esiintymisvaatteet, jotka siis soveltuu käytännössä urheilusuoritukseen, mut mitkä on visuaalisesti näyttäviä. Se ei ole mikään helppo homma, kun esimerkiksi rahaa ei tulvi ikkunoista ja ovista. Mä oon kerran ollut tilanteessa, missä mä itse olin tanssioppilas. Ja me kokeiltiin ekan kerran niitä vaatteita. Ja sitten se vinkuminen alkoi. Siis se oli ihan... Mä en niinku ymmärrä sitä, että onks niinku siinä kohtaa niillä oppilailla niinku... Ymmärtääkö he ees sitä, että se tanssin opettaja on päättänyt ne vaatteet, se kuulee sen, se on siinä vieressä. Ja sit ollaan silleen, että no niin kauheet. Oliko muuta? Tanssinäytökset on yleensä aina sen lukukauden semmonen tietynlainen huipennus. Ja se vaatii tanssin opettajalta organisointikykyjen kannalta tosi paljon. On paljon asioita, mitä pitää infota sekä tanssioppilaille että heidän vanhemmilleen. Että sitten markkinoida sitä itse tapahtumaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Mä voin kertoa, että ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun on edellisenä iltana lähetetty viestiä mulle, että hei, monelta ne kenraalit oli. Niin siis monet meidän pitää olla siellä paikalla. Miten meillä on hiukset? Jos mä en tietäisi, että mä olen antanut tämän infon, en yksi, en kaksi, vaan ainakin 3 kertaa, sekä suullisesti että kirjallisesti, niin sit mä voisin ymmärtää tämän. Mutta kun ei, ihan viimeinen asia, että aletaan kysyä tommosia. Ja pahinta on se, että sit näytöspäivänä sinne tullaan silleen, että et hei, et mulla ei oo tätä mukana. Tai et mä en ehtinyt laittaa silleen. Ok. Näytöksiin liittyy myös semmonen asia, mikä rasauttaa enemmän kuin ehkä mikään muu. Nimittäin se, että kun oppilaat ilmoittaa tyyliin näytöstä edeltävänä päivänä tai jopa näytöspäivänä, että he eivät tuukaan siihen esitykseen. Kyllä, tällaisia on. Sairastapauksia ja loukkaantumisia. Niitä en laske tähän mukaan, koska niille ei voi mitään. Se on iso harmi sekä tanssin opettajalle että sille oppilaalle. Mutta
Heti kun me tanssinopettajat tiedetään se näytöspäivä tai se näytösviikonloppu, niin me yleensä heti kerrotaan se oppilaille ja vanhemmille. Ja sanotaan, että meidän on tiedettävä, että pääsetkö osallistumaan tähän vai et. Se koreografian suunnitteleminen on aika oleellinen, että onko mulla siinä 15 tanssia vai 10 tanssia. Mä teen sinne paikat, mä teen laskut, siellä voi olla asioita, mitä tehdään eri aikaan, tehdään ryhmissä. Ja sit mä saan tietää samalla viikolla, kun näytökset on, että hei, et mä en muuten pääse. Niinkö? Tosi kiva. Ja pahintahan näissä on se, että ne syyt on niinku... Se ei ole pelkästään tanssin opettajalle ihan siis sairaan ärsyttävää se, että kun ilmoitetaan, että ei päästäkään ja se tehdään niin viimetinkaan. Vaan se on sille ryhmälle ihan tosi raskasta, kun joudutaan tosi usein tekemään muutoksia sit laskuihin tai paikkoihin. Tai siis jos esimerkiksi tämmönen oppilas on mukana jossain nostossa, niin kuka sen sit korvaa? Haloo! Tanssin opettajana on tosi monia asioita, mitä haluaisi sanoa oppilaille ääneen ja vähän herätellä, mutta sit samalla pitää olla hienotunteinen ja ymmärtäväinen, että ei näitä kaikki asioita ei todellakaan voi sanoa ääneen, vaikka mä niin ajattelenkin välillä. Ja todellisuudessa tanssin opettajan työ, niin kuin ihan kenen tahansa muunkin opettajan tai kasvattajan tai treenaajan työ, on sitä, että siellä ollaan just niitä oppilaita varten. Ja mä saan ihan hirveästi energiaa omista oppilaistani, omaan arkeeni ja siihen mun omaan työhön. Ja mä olen enemmän kuin kiitollinen kaikille heille. Toivottavasti tykkäsit tästä ensimmäisestä videosta vain tanssinopettajan jutut. Ja kommentoi alas, että oletko törmännyt näihin, koska voin kertoa, että minä olen. Muuten kiitos oikein paljon, että olet katsonut tämän videon ja nähdään pian. Moi moi!